jätetään sitä aina tyhjäksi, eli kaudelta 2-7 nuo kuljettajat lähtevät sitten tuohon armottomaan pistejahtiin. Eli lähtöalueella on kaikki valmentaja Kolahdus kertoi sen, että tämä turvalintu laskeutui saman tien, että tuota puista välistä sinivalkoinen lippu heilahti. Tikkurilla Matosua, ja Matosua pakenee 43 ja K on tuo tutusikkunassa, eli on edellinen. Tulee se tauko, ja 5 lähtöä jäljellä, eli tuota viivolta irtaavia lähtöjä. Rauma, Salo, Hämeenkyrö, tuossa tuo kolmikko. Ja sitten Kotkan autoa viedään, kun Litran pistaa 2-3, 4. Joka tapauksessa kärkipaikalla edelleen sitten Rauman joukkue tässä vaiheessa Salo kakkosena. Laatikkoisen koristi virallinen mittaus. Ja saman tien sitten on jälleen lähtö liikkeellä. Kolmatalotiimi. Ja sitten vastaavasti Rauman ja rinnalla. Salo hakee sitä. Ja sitten hautataan sitä. Kurilla yrittää tulla himoja. Nyt meneekin Rauman auto siellä.